How are you? Mitä kuuluu? Good, thanks. Hyvä, kiitos. Pretty good, thanks. Ihan hyvä, kiitos. Very good. Oikein hyvä. Pretty okay. Ihan ok. Nothing much. Mitäpä tässä? It is what it is. Tässähän tää. Nothing special. Ei mitään erikoista. Not so good. Ei kovin hyvää. A little bad. Vähän huonoa. Bad. Huonoa. I've been better. On mennyt paremminkin. Kiitos. Mukava päivää.